Terve, mä olen Teemu Lahti, ravintolapäällikkönä tässä Terassikahvila Pirkitassa ja tervetuloa tänne kesällä nauttimaan tuotteista. Pirkitastahan saa, me olemme täysin A-oikeuksin varusteltu terassikahvila keski-eurooppalaiseen tyyliin ja meillä on 2 hanaolutta, löytyy kotimaista laageria ja saksalaista vehnäolutta ja sitten on brittiläinen siideri ja nyt vapun aikaan saatavilla on siiderin sijaan niin kotimainen 5% Panimo Sima. Sitten löytyy valkopunaviiniä, kuohuviiniä, muutamia pullo-oluita ja sitten kattava valikoima erilaisia väkeviä alkoholituotteita. Sanotaan näin, että valikoimassa on panostettu enemmän laatuun kuin määrään. Auki ollaan aina kun paistaa ja pyritään siihen, että tänä kesänä paistaisi. Juhannuksen ajan ollaan viettämässä itse juhannusta ja muuten sitten toivotaan, että joka päivä päästään avaamaan siinä puolen päivän jälkeen, aina riippuen vähän miten se aurinko kääntyy ja miten keliolosuhteet muutenkin on. Että sen mukaan mennään ja illalla sitten pistellään kiinni, kun aurinko mailleen hiipuu.